No niin, morjesta. Taas olisi valmistunut yksi Aeroksi. Ja tällä kertaa aivan vakiona. Vakio ilmanputsarit ja ne kurit siellä sekä vakio kaasutin, alkuperäisvastaava sylinteri. Pakoputkikin on täysin vakio. Täältä on, nämä kaikki on niinku nämä kuristukset paikallaan ja sitten tuolta menee se NS-katalysaattori, sekin on paikallaan. No onhan sitä silleen vähän ulkoisesti vähän niin kuin ehostettu, että vähän tummempaa vilkkua ja tollaista. Ja sitten siinä on tää leveä Kieslerin takavanne. Se näyttää tosi hyvältä tässä. Aivan vakio toi variaattori. Tietenkin sinne uudet hilppeet täytyy vaihtaa. Ja moottorikin on tietenkin läpikäyty. Samoin keula. No jarruja vähän paranneltu. Mutta jos arvostaa sellaista vakiokon oloista ja vakiolaitetta, niin tää on erittäin kiva silleen ajaa, että ei ole kovasti ääntä ja menee niin kuin vakio. Ja on vähän tummaa etuvaloa, sielläkin on lediä vähän sisällä ja vakiomittaristo on tällä kertaa, se jää sinne. Ei tule tähän mitään noita rossistongia, että mennään noilla. Ei mitään. Tääkin on erittäin kiva ajaa. Tietenkin nopeastihan tämänkin, jos tarvii piristää, niin se kaava on aika lyhyt, millä tämän saa piristetyksi. Mutta mennään nyt tällä.